pääsee taivaan ja maan luojaan. Ja Jeesuksen Kristukseen, Jumalan ainoan poikaan meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin. Astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista. Astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella. Ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Uskon Isän poikaan, pyhän henkeen, kolmiyhteiseen Jumalaan. Uskon Isän poikaan, pyhän henkeen, hänen, joka kaikella ja elämän toi. Ja pyhän henkeen, pyhän yhteisöseurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Uskon Isän poikaan, pyhän henkeen.